Huomenta kaikille. Eli meillä on siis huomenna kisat Vaasassa ja mä teen tästä nyt siis kisavlogin taas. Ja me lähdetään sinne kisoihin huomenna ja tänään meillä on joukkueilta. Ja siis meidän pääsee ihan alusta. Meillä on siis Amazing Grace alussa ja meidän pääsee ihan alusta, koska mulla on ristiäiset. Mutta sitten kun me mennään hallille, niin mä menen niin kun joukkueen kanssa sitten vielä sinne hallille ja sinne mä pääsen. Ja meillä loppuu joukkueilta joskus 9 aikaan. Ja mä en muista, 9.30 piti olla hallilla ja viimeistään kaikkien piti olla 10.30 niin huomenna hallilla. Mä en muista tarkkaan monelta me lähdetään, mutta mä ilmoitan sitten, tai sanon niistä aikataulusta sitten vielä niin vähän myöhemmin. Mä en muista niitä nyt, mutta ja meillä on siis siellä hallilla kaikkea ohjelmaa, me askarrellaan ja kaikkea. No niin, daamit, me ollaan täällä nyt hallilla, me ollaan täällä yläkerrassa ja käytiin subissa. Ilta jatkuu. Me mennään nyt kotiin. Laita ne vaan sinne jotenkin. Tää menee kaikki varmaan. Saatte nyt selittää. Me ollaan matkalla Vaasaan. Me ollaan kohta perillä ja sit meillä on jotain ruoka ja lämpö ja kisasuoritus. Kyllä. IG live. Okei, me tultiin nyt Vaasaan. Ruokaa! Ja nyt me mennään Syvään. Eli meillä on nyt kokeilut ja kello on nyt 3 ja meillä on 15.25 on meidän kisakoulutus. Another step, another day, another breath. I'm on my own level, that can't be debated. If I ain't gotta settle, gotta be the greatest. If what I'm on don't exist, watch it get created. Ignorance is only bliss if you imagine it. Born to win, so I win it. Should've known it from the beginning. Win it. That's what you wanna do, you better believe that I did it. This one is fun as hell. I ain't lost since I began, yeah. Funny, I said it was the end, yeah. Then I went in it again, yeah. I saw so long ago on the wall. What they waiting for? We play for keeps and that's guaranteed. You know that we gon' shut it down. Hold me closer, time and dancer. Kept the headlights on the highway. I should be over all the butterflies, but I'm into you. So welcome to the show. But the boat, they say we got a gift. Let haters know the fence. So bring on the stones. We'll touch them as we go. Cause quitters never win, and winners never quit. It's a dreamy. We sit on the genie. I got fans finally, and you want it, want it, want it, want it. Cause every night I lie in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me away. Think of what the world could be. We are
Seinäjoki, Silver Sharks ja Dreamy. Siellä nähtiin mielestäni mielikuvituksellisia pyramidivaihteluita ja kokoonpanoja ja harmi, että tuo loppu jäi osittain rakentamatta siellä. Sitten nähtiin myös yksilötaidoista koko joukkueen akrobatiaa siellä alkuvaiheessa ohjelmaa. Ja hyvin taas kerätty pisteitä sieltä arvostelukaavaketta ajatellen. Juuri näin järkevästi rakennettu ohjelma seinäjokelaisilta ja tuntuu, että myös Seinäjoelta on paljon nimenomaan Silver Sharksista ollut joukkueita tässä sekä eilen että tänään joka sarjassa ja ainakin melkein joka sarjassa ja ehkä jopa useampiakin. Monta kertaa on ollut mukana iso seura siis kyseessä. Kerrohan mitä tapahtuu. Nyt mennään palkintojen jakoon. Stay on my craft and stick around for those pounds, but I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, I'm my INDEPENDENT shit hustling, chasing dreams since I was 14 with the 4-track bustin'. Halfway across that city with the back crush shit. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to Me ollaan nyt palkintojen jaossa ja täällä oli joku 103 joukkuetta ja tuolla näkyy Ainu Välimäen tilannepäivitys. Lähdetään nyt hallille ja lähtiin ja siellä me otetaan puvut pois ja tällä sitten. Päästään kotiin. No niin, ja nyt me ollaan siis kotimatkalla ja tytöt huutaa vielä teille sijoituksen. Huutakaa meidän sijoitus! Tässä on meidän maskotti Antero. Sulla on tällaiset lasit. Niin. Sitten sulla on täällä tällaiset timantteja päässä ja... Moikka ja kiitti kun katsoitte.